Moi! Tässä videopodcastissa mä haastattelen toisia kelloharrastajia. Jutellaan kelloista ja etenkin tarinoista niiden kellojen takana. Tää on Näkyyks kello, mun nimi on Tera. Päästy Näkyyks kello videopodcastin jaksoon numero 2. Kiitos kaikille ekan jakson katsoneille ja palautteesta. Sitä on luettu ja otettu varmaan opiksi niistä asioista, mitä pitää ottaa opiksi. Mutta tällä kertaa yhteyden päässä on mies Mansesta Mika Puusteli. Morjesta Mika. Morjesta vaan kaikille. Mitä kuuluu? No mitäs tässä? Ihanaa viikonloppua vietetään ja ei tässä mitään. Vähän yrittänyt valmistautua tähän sun podcastiin. Että ihan rennosti. Ajattelin lonkalta heittää. Se on oikein. Niin tässä kuuluukin tehdä. Hei, sut tunnetaan armoitettuna kelloharrastajana, seikoholistina. Sit sä oot Rymy ja Vintage-kelloryhmän yksi ylläpitäjistä, mutta esittelen lyhyesti itses. Kuka on Mika Puusteli? No, Mika Puustelihan on niin kuin ammatiltaan DJ. Ja nyt tästä, kun on korona iskenyt sitten aika raikkaasti, niin nyt ollaan vaihdettu alaa ja ollaan nykyään raksatiikereitä. Katsotaan sitten, että miten toi esiintymispuoli jatkossa ja tulevaisuudessa tulee eteen. Mutta tosiaan niin mainittiin tuosta seikoholisteista ja kellon harrastajasta, niin kyllä tässä jokunen vuosi on nyt harrastettu, sanotaan semmoinen 3-4 vuotta ehkä alkaa olla tätä kelloharrastusta takana tässä niin kuin oikein virallisesti. No mut hei, kiitos. Niin kuin tässä tapana on ollut, niin hypätään suoraan syvään päätyyn, niin millaisena kelloharrastajana itse asiassa pidät sitten? Toi oli kysymys, mitä mun täytyy vähän pohtia siinä jo aikaisemmin että aluksi kun mä lähdin tähän kellohommaan, niin mulla oli tietyt mallit vaan, mitä mä ajattelin, että se on nimenomaan toi seiko. Sitten mä oon huomannut, että se kehittyi tässä jossain vaiheessa oliko harakkatyyppiseksi, että kaikki mikä kiilsi ja näytti hyvältä, niin mä hyökkäsin sen kimppuun. Ja sitten se alkoi kehittyä siitä vielä sitten niin kuin vähän harvinaisempiin mallien metsästykseen. Ja nyt on ehkä pieni semmoinen taantuminen, tässä ollaan nyt saatu jo vähän jäitä kypärää. Ja ei enää haalita niitä kelloja ihan niin hirveästi, että nyt vähän mietitäänkin jo, että mitä halutaan. Että aluksi olin kelloharrastaja, joka oli kaikki mulle tässä ja nyt. Ja nyt tosiaan sitten pienellä mietinnällä jo, että mitä hankitaan tuonne boksiin. Mutta eikö se ole aika normaali tapa? Ainakin voi ajatella, että itselläkin se meni noin, että sitten kun löytää tämän harrastuksen, niin sitten se lähtee aika äkkiä laukalle. Ei välttämättä kaikilla, mutta kyllä se aika monella on ehkä se, että sit pitää löytyy kaikkia uutta ja niitä on pakko saada, jos on mahdollista ostaa, niin niitä tulee haalittua ja sitten ehkä tulee jonkinlainen niin kuin järkikin matkaa jossain vaiheessa. Joo, kyllä se niin kuin tähän tapaan meni ja sitten tavallaan kun tämä harrastus on kehittynyt tässä, niin huomaa itsestään, että huomasin tässä matkan varrella jo, että kun se alkaa se maailma avautua, että minkälaista kaikkea sieltä löytyy ja sen mukaan sitten niin kuin kohdistaa sitä keräilyä ja halujaankin myös sinne suuntaan sitten, että kun tutkimalla se on niin kuin laajentunut tämä halut ja keräily ja koko harrastus. Yes. Hei, Sampon kanssa muisteltiin ensimmäistä kelloa. Muistatko sä sun lapsuudesta, mikä on ollut sun ensimmäinen kello, minkä sä oot saanut? Mä en ihan varma oo siitä, mutta mulla on aika vahva mielikuva, että se on joko ollut, luultavasti se on ollut leijona, saattanut olla ehkä Atlantis, mutta mä veikkaan, että se on leijona. Oli sinitaulune, siinä oli numerot ja mä muistan vielä syy, minkä takia mä sain sen kellon, se oli nahkarannekkeella ja tosiaan niin kuin numeroilla. Ja isä ja äiti sanoi sen näin, että sun täytyy opetella kello, niin tässä on nyt tämä kello sulle. Sitä mä en muista
se on hyvin todennäköisesti ollut vetokello. Mutta mulla ei ole ihan tarkkaa mielikuvaa siitä, että onko se nyt ollut sitten vetokello. Automaattisen tuskin on ollut kyllä. Ja ikä muuten, joo, tietysti se, että koska mä oon sen saanut. Mä oon mielestäni ollut eka luokkalainen silloin, kun mä oon saanut ekan kellon, että tavallaan se oli osa sitä vanhempien kasvatusta, että nyt kello käteen, että opit käyttää sitä kelloa. Mä en sitten jatkosta en tiedä, mihinkä se kello on joutunut, onko se, kauanko se on ollut mulla käytössä ja ennen kaikkea kauan se on ollut ehjänä mulla käytössä. Joo, mutta ne oli niitä aikoja. Nykyään kun mennään ekalle luokalle saada kännykkä, tai no nyt tarvitaan saada jo aikaisemminkin, mutta omien lapsien suhteen miettii, että sitten ekalle luokalle niin sitten on kännykkä, mutta että saadaan kiinni. Silloin ei ollut ihan niin nokon nuukaa, että missä mukulat meni. Mutta sitten kului aikaa, varmaan oli kello kädessä koko ajan, mutta mikä oli se, sä sanoit, että se oli tuossa 3-4 vuotta sitten niin kelloharrastus sulle, niin oikeastaan lähti niinku uudelleen, niinku, tai oikeastaan sun kelloharrastus alkoi, mutta mikä se oli se alulle paneva voima tai sykäys? Miksi sä kiinnostuit kelloista, niinku, nyt niinku sen oot kiinnostunut niistä? Sanotaan, että mä oon tarkastellut tässä niinku omaa kellohistoriaani, ja mä oon tajunnut, että mulla on kello kyllä kulkenut pitkään niinku mukana. Mä muistan yhden digikasion jostain. Se on ehkä ollut yläasteella, taikka sitten jossain siinä kohtaa, missä oli sininen taulu. Ja siinä oli tärkeää siihen aikaan, kun digikellot yleistyi. Mä muistan vielä, se oli todella tärkeää, että siinä oli valo, että se saatiin se kello näkyviin. Ja se on ollut joskus yläasteaikaa. Sen jälkeen tässä matkan varrella mä muistan, mulla on ollut siinä kulkenut jotain kelloja matkan varrella. Mä muistan yhden juontokiertueen. En muista, teinkö sen Nikelle vai se oli muuten joo, se oli Nike joku koriskiertue, ja sillä kiertueella jaettiin kaikkia korispalkintoja, ja mä iskin silmäni yhteen kelloon, se oli Gellox, siis niinku tää muromerkki Gellox, niin semmonen kello, jossa oli semmonen kangastarra, nauha, ja mä niin muistan vielä, kun mä koko sen kiertueen ajan sanoin, että mulla olisi käyttöä tolle kellolle. Ja mä sitten sain sen kiertueen lopuksi sen kellon itselleni, ja mä pidin sitä vielä monta vuotta, ja muistan vielä myyneeni sen kirpputorilla jossain typerässä kelloläjässä, missä on ollut mun kaikki. Kaikki nämä kellot mä oon pistänyt, ne menee. Sitten varsinainen niin kuin kelloinnostus oli tossa, mä muistan, kaveri oli löytänyt jostain kelloliikkeen lopetuksesta ton Omegan Seamasterin Casino Royale kellon. Se oli todella makea. Siinä menee semmoiset rihlat siinä kellotaulussa. Ja mä sitten sanoin sille, että jos sä oot luopumassa tuosta kellosta, että mä voisin ostaa ton, että mä haluaisin nyt panostaa niin oikein kunnon kelloon. Että niin, tommosia halpiskelloja mulla on matkan varrella kulkenut tossa. Ja mulla oli silloin siihenkin aikaan varmaan muutama jotain halpiskelloa olemassa, muotikelloa tai tämän tyyppistä. Ja kaveri sanoi, että ei hän halua myydä tätä, että hän on saanut tämän niin edullisesti ja tämä on jotenkin hänelle tärkeä kello. Ja sitten mä päätin, että okei, mä etin itselleni samanlaisen kellon. Ja siinä nyt meni sitten aikaa, mä sitä kypsyttelin sitä ajatusta ja vuula hiljaa siellä. Tuu tänne. Niin mä kypsyttelin sitä ajatusta sit pitkään ja aloin etsiä sitä kelloa sitten eBaystä ja löytyihän sieltä semmonen, mutta sit mä jostain syystä mä en uskaltanut vielä silloin ostaa eBaystä kelloa ja no ei mitään, mä sit päätin, että okei, mä ostan tavallisen Seamasterin, että se jotenkin se James Bondi puhutteli siinä mua ja päätin, että mä haluan niin kuin panostaa nyt siihen kelloon. Mä ostan itselleni yhden kunnon kelloon. No, mä päädyin sitten tonne Omegan sivuille ja kuinka ollakaan James Bondin 50-vuotisjuhlakello oli tulollaan silloin. Ja mä ajattelin, että tossa se on se kello, minkä mä haluan. Ja palataan siihen vaikka vähän myöhemmin tuossa sitten. Ja niin siinä vaan kävi, että mä sen kellon hankin itselleni
Ja sitten nyt on varmaan jo 10 vuotta suurin piirtein, ei ehkä ihan sitä, kun mä sen hankin. Ja se sitten pidin sitä kelloa ja sitten jossain kohtaa mä vaan niin kuin havahduin siihen, että mä haluan uuden kello itselleni. Ja sitten löytyi semmoinen kello kuin Seikon Greencraft-sarjaa, semmoinen vihreä taulunen neliömallinen kello. Ja se oli sitten semmoinen, joka niin kuin iski muhun niin lujaa. Mä niin kuin päätin, että niin kuin ton kellon mä hommaan, makso mitä makso. Ja mä olin siinä vaiheessa eksynyt näille Facebookin kellopalstoille. Ja siitä se lähti niin kuin käyntiin. Mä aloin metsästää sitä kelloa järjestelmällisesti. Ja sitten se kerran ilmestyi tonne johonkin Facebookin kelloryhmään myyntiin. Ja mä pommitin sitä äijää. Mä otin selvää, missä se on, niin, tai kuka se äijä on. Mä laitoin sille tekstiviestiä ja mä laitoin sille Facebook-viestiä, että tämä kello on mun, et myy sitä kellekään. Ja se Seiko osoittautui sitten todella kalliiksi kelloksi. Että, sen jälkeen näitä kelloja on tullut. Siitä se niin kuin aukesi ne padot ja siitä lähti käyntiin sitten tämä mun varsinainen tämä hamstraaminen ja tämä niin kuin syvälle meneminen. Et se Omega oli vielä semmoinen, että otettiin hieno kello ja mentiin sen kanssa eteenpäin ja oltiin tyytyväisiä. Mutta sitten tuli tämä vihreä Greencraft-sarjan Seiko ja sitten kellomaailma aukesi. Padot aukesi. Yes. Mikä sulle kelloissa on tärkeintä? Onko se joku tietty merkki? Pitääkö se olla limited edition? Onko se joku tietty kellotyyli? Onko sulla jotain tällaisia asioita, mitkä merkkaa sulle eniten kelloissa? Mä huomasin silloin aluksi, että se oli se ulkonäkö. Se täytyy olla tietty ulkonäkö siinä kellossa. Se vihreä sunburst-taulu teki mulle semmoisen vaikutuksen, että tässä on jotain todella siistiä. Ja tavallaan se alkaa sitten se mun seikoholismin siitä, että mä lähdin siihen mukaan. Ja sit mä huomasin sitten, että se kehittyi siihen suuntaan, että mä halusin harvinaisempia kelloja, mitä ei ole jokaisella, kun tutkin noita kellopalstoja. Siellä usein tietyt kellomallit oli sitten merkistä riippumatta, ne näkyy siellä aika usein, mutta sitten jotenkin mulle iski se, että niin kun, täytyy olla vähän harvinaisempaa kelloa. Ja sen jälkeen mä oon hankkinut limited edition malleja useampia just sen takia, että vaikka jotenkin muuten vaikeasti saatavia kelloja. Se niin kun puhuttelee, kun löytää semmoisen kellon, mitä ei ihan kaikilla ole. Se mä oon huomannut, että se on mulle ollut semmoinen tärkeä tekijä tässä. No niin, hyvä. Mä tiedän, että sä oot tosiaan aika HC-harrastaja, kelloja on aika paljon, niin voit sä paljastaa, paljon niitä kelloja on. Tiedät sä itsekään, monta kelloa sulla on? Mä vedin tuossa äsken ihan pikalaskun, ei ole ihan kellolleen se lasku, mutta mä sain 86 kelloa. Ja nyt on 2 postissa. Että mulla oli tavoitteena tuossa niin kuin viime vuoden lopulla, että nyt tämä kellomäärä täytyy saada reippaasti alle 100. Mä oon niin kuin 2 kertaa nyt käynyt siellä reippaasti yli 100. Niin mä tuossa, sanotaan viimeisen puoli vuotta on nyt myynyt aika ahkerasti kelloja. Just sen takia, että mä saisin sen määrän putoon niin kuin johonkin vähän järkevämpään numeroon. Että. En tiedä, kuinka mä tuun siinä onnistun. Mä en kuitenkaan malta ihan kaikkia myydä, vaikka mä tiedän, että niillä olisi ostajakin tuossa. Mutta ei, jotenkin se sisäinen keräilijä luonne, mikä mulla on aina ollut, jonkin tiettyyn lajiin aina, että mä oon aina kerännyt jotain. Ja nykyään se on sitten kellot. Onko siellä se tietty osasto, mistä ei luovuta mistään hinnasta, että se on jotkut tietyt kellot on siinä vaaran vyöhykkeellä, että nämä saa lähteä, jos löytyy ostaja? Vai onko kaikki niin kuin myynnissä? Ei ole kyllä myynnissä, mutta kyllä mä huomaan, että lievää taantumista on tässä omassa kelloharrastuksessa tapahtunut, että niin kuin ei pidä enää niin tiukasti niistä kaikista kelloista kiinni, että mä alan itteeni vähän valmistelemaan jo sillä lailla, että jonkun kellon suhteen, että toi saattaisi olla lähdössä, sitten menee kuukausi pari, niin sitten mä ehkä laitan koemyyntiin sen ja sitten mä alan niinku kauppaa sitä, että
Mut kyllä mulla semmoisia kelloja tuossa on, että ettei ne, ei ne ihan heti ole lähdössä. Mut se, niitäkin, kuiten... sanotaan, niitä on monta. Mutta se, että näe kuitenkaan itse sellaisena harrastajana, että sä pystyisit menemään sinne, että nyt kaikki myyntiin ja yksi graali käteen. En. Mä en kyllä siihen pysty, että mä rakastan sitä, että mä saan vaihdella niitä kelloja ja siitä tulee se fiilis. Ja sitten esimerkiksi eri vuoden aikaa kellot näyttää erilaisilta. Että otetaan nyt vaikka esimerkki Grey Dawn Turtle Seikolta. Niin silloin kun aurinko paistaa matalalta kirkkaasti, esimerkiksi niin kuin joku loppukesä tai loppukesä esimerkiksi niin kuin aamut, illat, on semmoisia, kun se aurinko paistaa kuitenkin kirkkaasti, mutta matalalta. Esimerkiksi kun sä ajat autoa tälläin näin, niin se tulee niin makeasti siihen tauluun se auringon valo, että se on todella kauneimmillaan silloin. Ja sitten toinen esimerkki, mulla on toi Seikon Shokun, semmoinen Taimaan Limited Edition, Red Shokuniksi sanotaan. Siinä on punainen taulu, niin se on selkeästi taas sitten semmoinen kello, mikä tuo talvella hyvin väriä. Talvella, varsinkin joulun aikaan, se oli tosi joulunen se punainen Sunburst-taulu, että se oli silloin teki voimakkaan vaikutukseen. Ja sen sanotaan tällä helpommin ymmärrettävin, että esimerkiksi kesä kun tulee, niin keväällä jengi alkaa etsiä itselleen niin sanottuja kesäkelloja. Se on yleensä oranssia tai keltaista, just semmoista kirkkaa väristä kelloa. Ja kyllä mä huomaan, että mä talvella pidän esimerkiksi keltaisia kelloja niin usein, kun mä pidän kesällä. Että kyllä siinä semmoinen juttu on, että mä niin kuin tykkään vaihdella niitä kelloja värin mukaan. Että mä tykkään värikkäistä kelloista. Vastasitko mä edes kysymykseen? Vastasit sen kysymykseen, ainakin osittain, mutta ei mitään, niinhän tässä pitääkin käydä juttuun, että miten sä koet tämän harrastamisen, sehän tässä on tärkeintä ja ne on aina mielenkiintoisia kuulla, miten muut ajattelee tämän harrastamisen. Hei, pyysin Mika sua valitsee etukäteen 3 sulle tärkeintä kelloa ja käytiin tuossa keskustelun, sä niitä listasit, niin lähdetäänkö käymään yksitellen läpi kelloja, jotka on sulle sun omassa kokoelmassa kaikista tärkeitä. Joo, lähdetään vaan. Tämä oli aika vaikea tehtävä sillä tavalla, että mulla on niin kuin tämä kokoelma on niin laaja. Ja se olisi ollut monta kelloa, mitä mä olisin halunnut ottaa tähän, mutta kyllä me nyt lähdetään ensimmäiseksi siitä Seamasterista, mitä tuossa jo sivuttiinkin, eli tämä James Bondin 50-vuotisjuhlamalli. Se oli jotenkin semmoinen ostotapahtuma, että kun mä näin sen kellon Omegan sivuilla ja päätin, että toi on mun kello, mä haluun ton. Ja mä aloin sit metsästään sitä kelloa. Tää metsästys on niin iso osa tätä harrastusta. Et voidaan siihenkin palata vielä, mutta se oli justiin se, että se kello ilmestyi. Mä kävelin tuohon Tampereen keskustaa yhteen Omega-liikkeeseen ja aloin kyseleen, että onko teille tulossa tätä kelloa. Ja myyjä sanoi, että on tulossa, että heille yksi tulee tätä mallia. Mä olin, että jes, loistavaa, että ilmoittele, kun se tulee. Ja mä odotin siinä sitten kuukauden, ei kuulunut mitään. Kävin kysymässä, sanoi, ei ole kuulunut mitään. Meni toinen kuukausi, käveli taas liikkeeseen ja sanoi, että ei ole näkynyt. Meni kolmas kuukausi. Mä olin jo siinä vähän niin kuin, että hetkinen, että se kello on tullut jo ajat sitten, että miksei se tule tähän liikkeeseen. Että mulla on ostohousut jalassa ja kuinka ollakaan satuin sitten näiden DJ-reissujen myötä kulkeutuun tuonne Ouluun, jossa Oulun Koru on erittäin tunnettu kellokauppa, laadukas kellokauppa, heillä on hyvä valikoima siellä ja kävelin sen kellokaupan ohitte ja vilkasin sinne ja oh my god, se kello oli siellä ikkunassa, mä olin siinä, että ei voi totta. Kävelin liikkeeseen ja sitten juttelin siinä myyjän kanssa ja pyysin kokeille kelloa. Ja, myyjä sanoi sitten, että joo, heille tuli 3 näitä kelloja. Mä olin sieltä, että vau, että Tampereelle on tullut vielä yhtään. Ja, joo, he on yhden myynyt jo tässä ja 2 on vielä jäljellä. Ja
mä otin kellon käteen sitä sitten ja kokeilin sitä ja sitten huomasin sen hintalapun, että se oli 4650 silloin se listahinta sille. Ja se oli, täytyy sanoa, että se oli siinä vaiheessa oli vähän, että aika kallis kello on, että niinku sen tavallisen Seamasterin saisi niinku selkeästi halvemmalla. Ja mä sanoin sitten, että okei, että mä palaan huomenna asiaan, että mä käyn nukkumaan yön yli tossa. Ja no ei mitään, se kummitteli sitten se kello koko yön päässä ja seuraavana päivänä sitten sinne liikkeeseen. Ja kävikin hyvä säkä, sattui olemaan niinku, yhden kaverin tyttöystävä silloin töissä siellä. Ja mä olin jo päättänyt, että mä otan sen kellon. Ja se järjesti pienen alennuksen siihen, mikä sitten tietysti lämmitti niinku sydäntä. Ja lähdin se kello siellä ylpeänä sitten kädessä sieltä ja boksit ja systeemit ja paperit ja kaikki. Ja täytyy sanoa, että se oli hyvä ostos kyllä, että se lämmitti mieltä ja tosiaan sitä pidettiin niin kuin pitkään ja hartaasti ja varoin sitä kelloa. Nykyään mä oon itse asiassa pitänyt sitä paljon vähemmän kuin silloin tai mä pidin sitä varmaan sen 7-8 vuotta sillä, että ei ollut oikein muita kelloja. Oli jotain muita, pari muotikelloa tai jotain, mutta se oli sitten se juttu. Se oli semmoinen ehdottomasti, niin kuin, mikä on tärkeä kello mulle. Ja nyt tuossa sivusinkin jo sitten seuraavaa kelloa, mikä tässä kokoelmassa on yksi semmoisia mun tärkeitä kelloja. Kun tämä metsästys on niin iso osa ollut mulle tätä harrastusta, että mä oon viettänyt todella paljon aikaa netissä kellopalstoilla, myyntipalstoilla. Kyttäillyt Facebookin myyntipuita ja marketplaceja ja muita. Ja aina etsinyt kelloja. Mä välillä etsin kelloja ihan vaan sillä, että mä en edes tiedä, mitä mä etsin. Mä vaan selailen ja katon, mitä löytyy. Ja silloin on löytynyt kaikkea hauskaa. Mutta tämä kello oli sitten kyllä semmoinen, että niin kun se jotenkin niin kun sen harvinaisuus puhutteli mua. Ja seuraavana tässä listalla on sitten Citizenin 78 vuodelta oleva 52 0110 Orange Face, eli Challenge Diver, legendaarinen Citizenin todella kestävä suklari. Mulla on niitä mustinakin useampia, ja sitten tässä on useampia samantyylisiä suklareita mustana Citizenilta tullut, mutta tätä nimenomaista Orange Facea on tehty vaan 78 vuonna muutama kuukausi. Ja silloin kun mä aloin etsiin tätä kelloa, mä tajusin, että tästä ei löydy oikein kuvia edes tästä kellosta, että sitten tuli niin kuin Google-haulla, sai semmoisen 50 kuvaa siihen. Ja niistäkin oli osa niin kuin samoja kelloja, eli tavallaan se oli niin harvinainen, että ei sitten ollut Googlessa oikein kuvia. Nyt sitten on jonkun verran kuvia löytyy jo Googlesta, mutta se ei siltikään, niin kuin niitä ei tule sieltä niin kuin tulvimalla, kun laitat vaikka vastaavasti Seikon SKX 007 kuvan, niin niitähän tulisi pilvin pimein sieltä. Mä aloin sit vähän selvittelee sitä justiin, että kun tämä kello on niin harvinainen, että mistä tätä löytyy. Ja no sit semmoinen tuli myyntiin ja aivan poskettomalla hinnalla. Ja no mä sit aloin seuraa sen kellon myyntiä ja sen kehitystä ja myyjä laittoi mulle sit viestiä, että haluatko ostaa tämän kellon. Mä sanoin, ehdottomasti haluan ostaa, mutta toi hinta on niin posketon, että mulla ei vaan niin kuin taivu siihen. Ja no sit myyjä oli siinä, se tekikin semmoisen peliliikkeen, että se kysyi multa, että mikä tänne kellon hinta sun mielestä olisi, mitä saisit valmis maksaa tästä. Ja mä perustelin sille sitten, että niitä mustia saa tähän ja tähän rahaan. Nekin on suhteellisen arvokkaita maailmalla, Suomessa ei niinkään. Ja että mä näkisin, että tää sun kello on tän ja tän arvoinen. Ja sit mä kysyin, että mistä sä oot tän kellon saanut, että no hän on täällä Miamissa niin kuin panttilainaamo omistaja. Että hän se on tuotu tänne panttilainaamoon. Ja sit mä sanoisin, että no tän verran mä voin maksaa tästä kellosta sulle. Ja myyjä sanoi sitten, että hän miettii pari päivää, mikä tarkoitti sitä, että se teki kaikille muille ostajaehdokkaille sama kierroksen. Ilmeisesti mä tarjosin eniten siitä ja kello tuli sitten mulle. Ja sen verran vielä tästä kyseisestä kellosta. Tero varmaan pyörittää teille kuvaa siitä, mutta eikö mieli oikein näytellä sitä tällä ei näin. Mutta
tässä on semmoinen juttu tässä kellossa, kun mä tiedän, kuinka harvinainen kello tämä on ja vaikeasti löydettävä. Mä oon silti löytänyt niitä parikin. En ole itselleni löytänyt kuin sen yhden, mutta olisin vastaavasti voinut ostaa yhden tai kaksi lisääkin niitä, jos olisin vaan lyönyt pätäkkää pöytään, mutta mulle tässä kohtaa riittää yksi on sen verran hintaa. Niin. Rolexin saa kaikki olla rahaa. Tätä kelloa et saa, vaikka sulla olisi kuinka paljon rahaa. Sä joudut ettiin sen ja metsästään sen. Ja siltikin niitä ei ole maailmassa montaa. Niin tavallaan tää oli mulle semmonen, että erittäin laadukas kello. Värit sopii mulle. Sukelluskello, mistä mä tykkään, sopii mulle. Ja ei tule joka hississä vastaan, eikä edes joka toisessa hississä. Niin se oli semmonen juttu, että tämä kello ranteessa mä voin kulkea tuo Rolex-miehet, ei millään pahalla Rolex-miehiä kohtaan, mutta Rolexin sä saat rahalla. Tätä kelloa sä et saa rahalla. Mitä kun tässä oli noin kova metsästys, niin uskallatko käyttää sit sitä? Käytätkö sä sitä niinku ihan tässä voidaan puhua enemmänkin siitä, että miten sä käytät sun kelloa, jos sulla on niinku tollaisia harvinaisuuksia, mitä sä oot metsästänyt pitkään, niin mietitkö niiden käyttöä sitten jotenkin tarkemmin? Kuin ihan sitten vaikka sen SKX007 käyttöön? Mä mietin sitä siltä kannalta, että niin kun kaikki kellot, mitä mä ostan, ne tulee mulle käyttöön. Ne ei tavallaan ole niin kun semmoisia, mitä säästellään vitriinissä. Mutta kyllä sitten mulla, kun mä tiedän, että mulla on semmoinen parempi kello, mä selkeästi käytän sitä varovaisemmin. Että jos kaivetaan työkalua esiin tai jotain, niin sitten laitetaan kello pois kädestä. Mutta ei semmoista ylivarovaista, että ei voisi käyttää, että käytetään vaan silkkihansikkailla. Ja ei se, kyllä mä tiedän, niihin tulee silloin jälkiä väkisinkin, mutta ei se mulle ole se juttu. Että se on silti käyttökello, käyttöesine, että ei mitään harvinaisuuksia. Sen arvo ehkä laskee sen arvoa, mutta mä en ole välttämättä ikinä luopumassa siitä. No miten on muuttunut? Sä sanoit, että sattuneesta syystä DJ-hommat on nyt vähän jäissä, niin, ja Raksalla päivät, niin mikä kello on niin kädessä yleensä, kun lähdetään aamulla hommiin? No, mulla on nyt ollut tuossa niin kaksi Raksakelloa, että niin kuin noita tavallaan muita kelloja mä en viitti laittaa, kun mä tiedän, että siellä tulee pölyä ja paskaa ja naarmoja ja kolhoja tulee koko ajan, niin mulla on tällä hetkellä Raksakelloina toi Citizenin Super Titanium BN0020, en muista loppunumeroa, mutta sekin on oranssi kello. Ja itse asiassa se oli aika harvinainen, että niitäkään ei löytynyt sillain tosta, vaan se on EcoDrive-kello. Et mustana saa Suomesta, saisi sinisenä, en tiedä muista saako Suomesta, mutta näitä oranssia mä löysin vahingossa vaan, että mikä tämä kello on. Ja tilasin sen itselleni Jenkkilästä sitten niin kuin, nimenomaan työkelloksi. Ja toinen kello mulla on Citizenin suklari, toi kvartsisuklari. Mulla on niitäkin nyt tällä hetkellä kolme. Yksi on pimeänä, yksi jätättää. Ja nyt tää uutta, niin mitä on ollut töissä käyttänyt, sekin alkoi jätättänyt pari kertaa nyt, että ilmeisesti sielläkin koneisto vaatisi vähän niin kuin rassausta. Että saattaa olla, että se jäänyt sivuun. Ja olikohan se nyt 2505. Mä en muista sitä, mutta tarkastetaan se tuossa sitten, mikä kello se niin. Sarjanumero siinä, kuva tulee kohta ruutuun, ellei ollut jo. Niin. Ne on mulla raksakelloina. Niin. Mutta siihen mä laitan raksakelloksi ehdottomasti semmoiset, mitä mä en pelkää, niin kuin, että tulee mitään jälkiä. Että niin, ja on tietysti tuossa itsekin, kun on rakentanut, niin ei toi kvartsi siihen toimii tosi hyvin, koska itse on muutaman esimerkiksi automaattikellon ihan niin kuin saanut niin kuin tarvitse siinä, että se on jäänyt käteen, kun on pelannut tennistä. Et ei toi tuommoinen vasarointi ja muuta, niin ei sen ehkä automaatille kauhean hyvää käänteä ja muuta. Ei ole kyllä, että en tiedä, että minkälainen kello siinä kohtaa pitää olla, kun niitä kovia iskuja aletaan jakaa. Että kyllä mä kvartsia mä käytän ja sitten EcoDrivea tässä kohtaa, että mä automaattia nyt ei ainakaan toistaiseksi suunnitelmissa, mutta nämä muuttuu äkkiä.
Sitten ehkä se tärkein kello sitten vielä tässä mun kolmikossa on tämä, mikä mulla on nyt tällä hetkellä ranteessakin. Eli Seiko Sumo. Mä oon mieltynyt tosi paljon tähän Sumo-malliin. Ja tää oli kans semmonen kello, että tätä mä metsästin todella kiimassa, että mä löydän tän. Ja tää löytyi sitten muistaakseni Singaporesta. Mä sitä aikani etin siinä ja laittelin sitten, etin Instagramista kuvia ja yritin ostaa näitä niin käytettynä jonkun ranteesta, mutta ei kukaan halunnut myydä. Ja se oli aika vahva päähänpinttymä. Tää on mun ensimmäisiä seikoja, että olisiko tää sen Creecraftin jälkeen ollut sitten heti siinä seuraavana tai kutakuinkin aika sillä alkutaipaleella, silloin kun näitä seikoja alkoi tulemaan mun ranteeseen. Mä tykkäsin niin tästä kombinaatiosta, että tässä on tämmöinen liukuvärjätty mustavihreä taulu. Tämä on erikoismalli, 50-vuotis juhlamalli kanssa. Ja 820 vaan tehty maailmaa. Ja jotenkin tämä vihreä ja kulta oli semmoinen väriyhdistelmä, mikä puhutteli mua tosi paljon siinä. Ja se oli aika semmoinen jopa jännittävä hetki. Tämä oli itse asiassa mun ensimmäinen niin kuin eBay-ostos. Tai en mä tiedä, oliko ensimmäinen, mutta niin kuin taisi olla ensimmäinen jopa. Että niin kuin, tavallaan sekin loi siihen oman jännityksensä, että ostat kalliin kellon eBaystä. Mut huomasin sitten aika nopeasti, että kyllä se eBay toimii aika hyvin näissä kellohommissa. Että niin kuin, että ei, mä en ole ainakaan... Niin kuin, mulla ei ollut kerran ollut yksi ongelma, että tuli väärän värinen ranneke, kun tilasin jonkun kiinalaisen rannekkeen, mutta siis muuten aika hyvin tuo eBay on kyllä skulannut. Mutta tämä oli semmoinen kello sitten, ja tähän mä oon vielä vaihtanut sitten niin kuin Bed of Rice rannekkeen sen alkuperäisen tilalle, ja tämä on Two-Tone ranneke tässä, että sopii paremmin tähän kellon väritykseen. Ja tämä on ollut kyllä semmoinen kello, että tätä mä oon paljon pitänyt, ja kyllä itse asiassa tuossa BCL:ssäkin on yksi semmoinen naarmu, joka ehkä vähän on harmittaa, mutta se nyt on sitä elämisen jälkeen siinä, että tämä muuten on vaan semmoinen kello, että mikä on niin kuin lämmittänyt todella paljon ja oli erittäin haluttu ja metsästin pitkään. Niin. Tämä ei ole kyllä lähdössä mihinkään tämä kello. Tämä on kyllä ihan viimeisiä kelloja, mikä on lähdössä. Muistatko, mistä se naarmu tuli? En muista kyllä, että mä kerran vaan huomasin, että se oli siinä, se oli ilmestynyt jostain siihen, että mutta eihän tuollainen naarmu oikeastaan tarvitse se, että sä peset kädet tai meet autoon sisälle taikka pikkasen kuljet ovesta huonosti, niin se saattaa osua siinä. Että kyllähän niinku naarmuja voi tulla ja jälkiä kelloon mistä vaan. Että. Joo, kun mä ajattelin vaan sitä, että jos siinä on joku muisto jäänyt vielä siitä, että mistä se tuli. Tietysti totta kai tällaisia pienempiä juttuja, niitä vaan niin aina ilmestyy, että no mistä tämä nyt on tullut. Tämä oli just kiilotettu tämä kuori ja mistä selvetistä tämä nyt on tullut. Joo, kyllä. Kyllä. Puhuit noista, että osa noista kelloista on tuommoisia limited editioneja. Ja oletko seurannut niiden hintojen kehitystä? Kiinnostaako sinua se, että jos olet nyt vaivalla etsinyt jonkun tuommoisen tosi pienen määrän tehdyn kellon, niin seuraatko sitä, että onko niiden hinnat noussut tai muuta? En mä varsinaisesti niin kuin vakituiseen seuraa sitä, mutta tavallaan kun mä oon niin aktiivisesti seuraan kellosivustoja, niin mä yritän kerätä sitä tietoa itteeni ja yritän pitää semmoista niin kuin päivitettyä hintatasoa jatkuvasti itselläni. En pelkästään niin kuin näistä kelloista, mitä mulla on, vaan niin kuin yleisesti, että mulla esimerkiksi mä tiedän, mulle jengi laittaa viestiä ja kysyy, että minkä arvoinen tämä kello sun mielestä on ja näin poispäin. Niin silloin mulla on vähän niin kuin semmoista ensikäden tietoa, että mihinkä se hintakehitys on mun mielestä mennyt. Että sitähän täytyy myös huomioida se, että Suomessa on täysin eri hintataso kuin maailmalla. Niin kuin etenkin vintage-kelloissa, mutta niin myös näissä uusissa kelloissa, että niitä vaan arvostetaan eri lailla täällä kuin maailmalla. Mutta sekin on sitten välillä suuntaan ja toiseen. Yleisesti ottaen Suomessa vintage-kello on edullinen. Yleisesti ottaen.
Nyt sitten taas, nyt mä puhun edullisen luokan vintagekelloista, että sitten jos aletaan puhua useamman tonnin vintagekelloista, niin sittenhän tietysti se hintaero yleensä tasoittuu tuonne maailmaan nähden. Mika, mä nyt oletan, että sä oot aika kova flippaamaan, niin eli pidät varmaan itseäsi flippaajana. Kyllä mä oon, että kyllä ne kellot liikkuu, että mulla on niin kuin sen jälkeen, kun niitä oli enemmän kuin 5, niin tavallaan se alkoi, tai itse asiassa alkoi varmaan ennen sitäkin, niin kuin, ja se on semmoista jatkuvaa, että sitä kelloa menee ja tulee, niin kuin mä sanoin, nytkin on 2 kelloa postissa, ja nyt viimeisin kello, minkä myin, niin lähti Chicagoon tuosta, että mä oon niin kuin myynyt kelloja ympäri maailmaa. Paljon Suomeen, mutta ympäri maailmaakin. Ja se on tavallaan ollut tässä jopa ihan hauskaakin se, että on niin kuin pystynyt myymään niitä kelloja ulkomaille. Ja nyt esimerkiksi tämä kaveri, joka osti multa Monacon tuolla Chicagossa, tai Chicagoon, mihin se Seikon Monaco meni, niin se oli kiva kuulla palautetta, että ei vitsi, että tämä kellohan on paremman näköinen kuin kuvissa, mitä sä lähetit, mitä mä lähetin hänelle. Se tavallaan lämmitti mieltä, että ja sitten yksi semmoinen esimerkiksi kaveri tuosta Ranskasta, joka on aivan huikea seikokeräilijä, siis sillä on varmaan yksi maailman hienoimpia seikokokoelmia, niin mä oon sille myynyt pari kelloa tavallaan. Sekin on semmoinen hieno juttu, että tavallaan niin kuin joku HC-seikokeräilijälle on pystynyt myymään jotain kelloa, mitä hän on halunnut. Onko kyllä, mä oon jotain. Onko sulla syntynyt noista jotain sellaisia niin kuin ystävyyssuhteita? Onko ne vaan, että ne ostaa sulta kelloa ja sitten se on siinä, vai onko niistä syntynyt jotain sellaisia, että sä pidät yhteyttä johonkin tiettyihin tyyppeihin? Löytynyt niitä hengenheimolaisia? No ei varsinaisesti sillain, ehkä tässä Suomessa joo, mutta en ole varsinaisesti ulkomailla. On siellä jotain on mun Facebook-kavereita, mutta ei ole semmoista niin kuin päivittäistä vaihtoa. Mutta kyllä välillä saattaa tulla jotain pientä keskustelua, mutta ei ole semmoista toistuvaa. Mutta on se hieno huomata, että samalla lailla kuin tässä Suomessakin niin kuin, esimerkiksi toi Rymy ja vintagekelloryhmä, missä on niin ylläpitäjänäkin, niin siellä on monta tyyppiä, jonka kanssa olet jutellut, mutta et ole ikinä nähnyt edes kasvotusten niitä. Et se on hauskaa, siinä syntyy sitten, se kello luo semmoisen yhteyden niin kuin näihin tyyppeihin. Ja sama se on ulkomailla, että sieltäkin sitten välillä kun alkaa juttelemaan, niin se on niin yhdistävä tekijä se kelloharrastus, että se tavallaan niin kuin, siitä on helppo alkaa juttelemaan tyyppien kanssa. Ja kyllä se luo semmoista yhteenkuuluvuutta samanhenkisten kavereiden kanssa. Mitäs viime vuosi? Tai jos mietit tästä vuoden niin taaksepäin, niin onko kelloi tullut enemmän sisään kuin lähtenyt? Sä sanoit, että sä oot karsinut kokoelmaa, mutta mihin flippimittari näyttää tällä hetkellä vuoden sisällä? Kyllä sanoisin onnekseni, että ollaan miinuksen puolella, että kyllä mä oon niin aktiivisesti nyt yrittänyt vähentää kellokokoelmaa, ja nyt huomasin tässä viime vuoden aikana kyllä, että tietysti se vaikutti myös omaan, no totta kai, joutunut viime vuonna järjestelemään itselleen useamman uuden työpaikan, niin sekin rajoitti tietysti kellojen hankkimista aika paljonkin. Mutta sitten huomasin myös sen viime vuonna, että niin kuin mun hintaluokissa kalliimpia kelloja ei enää samalla lailla niin kuin jengi ostanut, eikä kyylännyt, eikä kytännyt, eikä halunnut, vaan nyt meni niitä edullisia kelloja niin kuin helpommin. Eli jos mä nyt puhun edullisista kelloista, niin puhutaan nyt niin kuin 50-200 euron kelloista. Ja sitten taas niin kun mä sanoisin, että semmoiset 500-1000 euron kelloja, niin niiden kysyntä on kyllä selkeästi niin kun vähän rauhoittunut tässä. Että sama se on itselläkin. Helpompi ostaa 50 kello kuin 500 tai 1000 euron kello. Että
kyllä minulla. Onko joku flippi jäänyt sua harmittaa? Onko joku sellainen, minkä sä oot laittanut luiskaan ja sitten se on harmittaa niin paljon, että sä oot jopa ostanut sen takaisin tai samanlaisen takaisin? Kyllä mä sanoisin, että ei oikeastaan ole jäänyt harmittaan, että ehkä yhden ton Citizenin Aqualandin olisi voinut jättää. Ja sen kyllä mä nyt hankinkin sitten semmoisen tuossa vähän aikaa. Ei ollut ihan samanlainen. Että se tuli takaisin tuossa tavallaan, mutta se on vähän semmoinen kello, että sen lämpeni siihen jälkeenpäin sitten vähän niin kuin lisää. Että nyt niin kuin varsinkin tämä mun kerääminen on nyt niin kuin eikä painottunut tuonne Citizeniin enemmän tällä hetkellä. Niin senkin takia niin kuin löytänyt sieltä Citizenin suklareista sitä kauneutta, mitä niin kuin ei aikaisemmin ole nähnyt niin hyvin. Niin nyt se puhuttelee ehkä enemmän. Nyt mä puhun niin kuin tämmöisistä kvartsisuklareista. No onko joku kello, minkä luiskaa laittaminen ei harmita yhtään? Mikä on niin kuin pahin virheostos, mitä sä oot ikinä tehnyt? Joku, mitä sä oot ostanut, ja sitten kun se tulee, paketti tulee, ja sitten sä avaat sen paketin, ei, pitikö sä ostaa? Ehkä ihan noin nopealla syklillä ei ole tullut, että sitten kun se on hetken aikaa tuossa ollut, niin sitten on semmoisia kelloja, että ne ei sitten ole niin kuin, ne ei ole siinä sitten niin kuin kauaa viihtynyt, että tuo. Olisikohan nyt joku semmoinen oikein, minkä muistaisin. No, onko joku kello vaikka semmoinen, että se on ollut, itse huomaa, pahimpia virheitä on voinut olla se, että se kello on ihan liian iso, mikä tuli ainakin alkuvaiheessa, että koot oli ihan liian isoja omaan ranteeseen. Sitten oli yksi tämmöinen jump hour, ja tällä ikänä olen, en mä nähnyt siitä mitään. Että se oli pakko myydä pois. Onko tullut jotain sellaisia, että kun sä oot, näyttää kuvassa hyvältä, sit sä saat sen kellon, sit se on sun ranteessa, ja sit tulee se, että no ei tää nyt ehkä olekaan niin hieno. Yksi kello ehkä on semmoinen, niin kuin se on edelleen mulla kokoelmassa, mä oon sitä muutaman kerran laittanut myyntiinkin, mutta toisaalta se kello puhuttelee aika paljon sit taas se historia, eli mulla on semmoinen Citizenin Walter Wolf Chronograph automaatti, täys titanium kello, ja se oli kyllä yllätys, kun se tuli se kello, kuinka pieni se oli mun ranteeseen. Hemmetin hieno kello, ja olen yrittänyt siltikin hankkia niitä lisää, mutta on todella vaikea löytää Walter Wolf-kelloja. Ja se on jotenkin semmoinen, niin kuin se aiheuttaa minussa aika ristiriitaisia tunteita. Mä oon sitä välillä pitänyt, se on hyvä kuntoinen, se on piru hieno kello, mutta kun se on justiin sen kriittisen millin tai kaksi liian pieni omaan ranteeseen, niin tulee harvoin pidettyä sitä. Erittäin hieno kello, mutta en mä varsinaisesti katunut se hankkimista, mutta on mä sitten niin kun siihen käyttömäärään nähden, kun se tuli mulle, niin se on kyllä ollut niin kun tavallaan siinä mielessä turha hankinta. Mikä koko siinä sitten on? Olikohan se nyt 38,5. Niin, eli sä, tämä on just niin kuin tätä, riippuen tietysti niin kuin äijän koosta tai käyttäjän koosta, että mikä on niin kuin sit, mikä sun on tuommoinen oma niin kuin sun lempikoko kellossa, millä välillä sen pitää olla? No, mä oon selkeästi huomannut, että mä pidän semmoista 41-44 välin kelloa. Se on niin kuin mulle se optimaalisin, että sumo taitaa olla, onkohan tämä jo 45, tämäkin on hyvä kello siis. Mutta niin kuin selkeästi mulle ei niin kuin pieni kello sovi ranteeseen. Ja sitten siinä on myös se, että mä tykkään itse sporttia suklarikelloista, eli mulla ei ole yhtään pukukelloa niin kuin semmoista, mitä mä oikeasti pitäisin. Et mulla on muutama pukukello. Mutta mä oon sitten saman tien huomannut, että puukellot ei vaan ole mun juttu. Mutta toi on kans ihan niinku käyttäjäkohtaisesti, koska
Itsellä ehkä se on mennyt enemmän niin päin, että aluksi ne kellot piti olla yli 40 milliä vähintään. Sitten on huomannut se, että tietysti no mulla on tämmöinen niin 17 senttiä ranne, niin se 38 on ihan ok vielä. Sitten kun se on siellä niin 34 milliä, niin sitten se on ehkä se, että sitten siinä pitää olla jotain tosi niin uniikkia, ja sitä haluaa käyttää sen takia, koska aina kun sä katot sitä, niin se ensimmäisenä, että onpa tämä pieni. Mutta sitten mietit, että tämä on nyt niin uniikki. Mutta se on tietysti ihan käyttäjäkohtaista. Ja itse olen ainakin huomannut sen, että maku muuttuu harrastuksen myötä. Se on itse asiassa ollut todella hauska huomata itsekin tässä, että se kehittyy se maku, mutta ei mulla niin radikaalisti se on niin kuin kehittynyt, että mä niin kuin tosiaan olisin näistä suklarityyppisistä tai sporttikelloista siirtynyt niihin puhukelloihin, mutta niin kuin sen esimerkiksi olen huomannut, että niin kuin mä puhun tuossa aikaisemminkin näistä Citizenin kvartsisuklareista, että kuinka perkulee rumia. Ne oli mun mielestä rumia kelloja aikaisemmin, mutta nyt niissä se rummuus onkin kääntynyt kauneudeksi tässä, kun tämä maku on kehittynyt, että kun ne ei ole niin kuin tavallaan niin kellon näköisiä, että siellä on digitaalimittaria ja muuta, niin silti niissä on joku, joka puhuttelee. Ja tuossa nyt on, sitten kun tutkii näitä kellomalleja ja selailee niitä ja etsii niitä, niin kun siellä tulee uusia malleja, sitten että on vau, wow, että tuommoinenkin kello on olemassa. Että yksi brasilialainen Instagram-sivusto, sillä kundilla on varmaan kaikki mahdolliset ProMaster-mallit Citizenilta, niin mä oon ollut siellä, että what? Onko tämmönenkin kello olemassa? Ai tämmönenkin on olemassa. Mä just kävin näin jonkun aika jöötin semmoisen titaanisen Citizenin ProMaster-kellon. Se oli mulle ihan uusi malli, mä löysin sen vasta niin tyyliin kuukausi sitten. Ja nyt taisi olla eilen justiin Instagramissa, niin tai se kundi oli, mä en tiedä, oliko se just se kundi vai oliko se yksi toinen kundi, niin se oli postannut niin kuin 4 eri väristä semmoista jöötikelloa siihen. Mä en muista nyt, mikä se malli oli, mutta aivan sikamakee, niin kuin ruma kello kuin mikä, mutta kun se on, siinä on sitten se semmoinen raffeus, mikä tekee siitä justiin niin kuin hieno siitä kellosta, mikä alkaa sitten jo puhuttelemaan. Mutta tämä on tätä justiin, että luojan kiitos, meillä on erilaisia makuja tässä kelloharrastamisessa, että kaikki ei tykkää nimenomaan just sit samasta kellosta, että toiset tykkää nimenomaan pienestä vanhasta vintage-pukukellosta, toiset ei tykkää, jos se on kultainen, toinen tykkää taas, että se täytyy olla teräs, ja sit toinen tykkää sporttikellosta ja näin poispäin. Niin tämä on se suola myös siinä, että jengi postailee erilaisia kuvia tuonne someen niistä ja näyttää, niin tavallaan mä itsekin löydän uusia juttuja sen takia kelloista. Mika, mikä on sun kraali? Mikä on se haave, mitä sä metsästät? Mä toivon, että mä sen löydän. Itse asiassa mä löysin sen jo. Mä löysin sen jo, mutta pelimerkkejä ei ollut. Viime vuoden tammi-helmikuussa olin Taimaan lomalla, talvilomalla. Ja mä päätin jo silloin, kun mä lähdin sinne, että tää on semmoinen retki, että kun mä lähden tänne yksin, mä metsästän kelloja täällä Taimaasta. Ja mä löysin sen mun graalini siltä reissulta. Se oli keltainen sumo. Okei, mä löysin sen ja ostin senkin. Siinäkin aika tarina siinäkin kellossa, mutta se vintage-kello, minkä mä olisin sieltä halunnut ostaa, oli Seikon 60-luvun suklari 6159701. Ja muistaakseni 700kin on sama, lähestulkoon samanlainen kello, että jomman kumman näistä kun löytäisi. Ja mä löysin sen sieltä Taimaasta. Ja mä kokeilin sitä, pidin kädessä sitä, kuolasin sitä. Se oli hieno se kello. Siinä oli jotain semmoista niin hienoa arvokkuutta siinä kellossa. Mutta en muista nyt tarkkaan, mikä sen hinta oli. Mutta se oli jossain, sanotaan se oli 6 000 jommalla kummalla puolella. Ja ei mahtunut kyllä budjettiin. Ja mä tiedän, ne kellot maksaa. Mä oon nyt tässä metsästellyt ja muuta, niin sen kellon hintahaitari pyörii 4,5 7,5 euroa. Tavallaan se
se tekee myös graalin siitä, että mä löydän sen jostain satasella. Mikä on hyvin epätodennäköistä, mutta tota, mä elätän toivoa, koska mä oon tehnyt muutaman erittäin hyvän kellolöydön ihan pilkkahinnalla. Ei sillä, että tota, eikä siitä olisi voinut maksaa enempää, mutta tavallaan tämä metsästys, ja sitten jos se metsästys onnistuu vielä edullisesti, niin se on vielä hauskempaa. Niin kuin, se tekee vielä tyydyttävämpää sitä saaliin saamisesta. No mitä jos unohdetaan tuo pinkan koko, että jos ei olisi sellaisia esteitä että, mitä, että pystyykö sen ostamaan, niin onko joku sellainen niin kuin ultimate haave? No ei varsinaisesti, mulla ei nyt ihan semmoista niin kuin haavetta, että jos mulla olisi niin kuin älytön määrä rahaa, mutta tota, tavallaan mä näkisin kyllä sillä, että jos mä olisin nyt eilen voittanut tuon 62 miljoonaa tuosta Eurotsäkkäristä, niin luultavasti toi mun Seiko Vintage-kokoelma olisi aika suuri sen jälkeen, että sit mä ostaisin, niin kuin, ostaisin ne kaikki mahdolliset hienot 70-luvun Vintage-seikot, mitä vaan mahdollista. Ja en tiedä sit, ehkä toinen semmoinen, minkä mä sit voisin kans sit syttyä tavallaan, kun se olisi se pinkka kunnossa, niin kyllä niin kuin Omegan Seamasteri, uusi Seamasteri-sarja on niin kuin kauttaaltaan aika semmoinen puhutteleva sillain, että mut mä yritän olla ajattelematta sitä ja kehittämättä sitä himoa ja halua siihen, että katsotaan sitten sen jälkeen, kun se Eurotsäkkäri osuu. Mites muut? Miten kaverit suhtautuu? Miten, ymmärtääkö ne tätä sun harrastusta ollenkaan? Yllättävän sillä positiivisella linjalla ja yksi kaveri laittelee aina välillä mulle jotain linkkejäkin, että tässä on tämmöinen kello, mutta tavallaan hän ei sillä ymmärrä kelloista, niin siinä ei sillä lailla osunut vielä mikään, mutta tota, ei ole kyllä ei ole kukaan tuominut, mikä on niinku ihan kiva, että tota, tavallaan on saanut rauhassa harrastaa sillä lailla, että ei ole tullut kyselyä, että oletko ihan sekopää. Niin kuin. Tai tietysti toisaalta ne ei kaikki tiedä, kuinka paljon noita kelloja on. Niin ehkä se on yleisesti se, että niin kuin ei muita voisi vähempää kiinnostaa, jos et sä niin kuin ole kiinnostunut kelloista, niin ei niitä vaan kiinnosta. Joo. Välillä on tullut kyllä sillä lailla, että joku on katsonut, että hei, mikä sulla on ranteessa. Niin kuin. Tavallaan löytyy yllättävästä paikkaa joku, joka haluaa katsoa sun kelloa. Muutaman kerran käynyt sillä lailla. Se on toisaalta ihan kivakin sillä lailla, että joku joskus ymmärtää, että hei, nyt sulla on hieno kello. Miten sä säilytät sun kelloi? Sulla on kuitenkin toi määrä kelloja. Onko se silleen aina, kun avaa laatikon tai avaa kaapin? Ai, täällä on näitä. No, kyllä ne vähän on tuollain sikin sokin tuolla asennettuna tuonne laatikkoon. Nyt mä äsken tein kauhean duunin, kun mä järjestelin ne tuon taakse tuollain nätisti. Mutta tota, joo, siis mulla on tuo on yksi salkku ja sitten tuolla kaapissa on sillain, on ne kuitenkin semmoinen sillain, että ne on semmoisessa kivassa valaistussa vetolaatikossa isossa, että sieltä tulee, että mä näen kyllä sen koko kattauksen siinä heti. Että kyllä mä vähän olen sillain panostanut siihen ja nyt mulla sitten työn alla on tässä vielä jossain vaiheessa, kun mä innostun, mä löysin semmoisia vanhoja kellolaatikoita, minkä mä ajattelin duunaa sitten pienet jalat ja pykää sinne sitten niinku paikat niille kelloihin, että siihen mahtuu joku 20 kelloa niinku yhteen laatikkoon. Ja sitten kun se on vanha kellosepän jotain kellolaatikon, niin iso kellolaatikon vetolaatikoita, niin tota, se on aika semmoinen, aika magea. Mulla on niitä useampia, että mä ajattelen, että mä jossain kohtaa sitten väsäilen niihin kannet ja jalat, niin kuin, että sitten tulee sitten oikein semmoinen kiva esillepano niille. Että. Mutta ikuisuusprojekti ehkä. Mitä muuten sä teet kelloilla? Teet sä itse jotain niille? Vai vietsä, onko se silleen, että rannekkeen voi vaihtaa ja muut menee sitten niinku huoltoon vai onko sulla niinku, osaat sä tehdä kelloille itse jotain enemmän? Kyllä se on pelkkää rannekkeen vaihtoa, että tota,
En ole viittinyt alkaa aukaiseen kelloja, että ehkä jostain vaiheessa voisi joku halvemman kello sitten niin kuin ihan kokeilumielessä YouTube auki ja katsoa, että miten ne osat lähtisi siitä irti ja katsoa, miten se hermo riittää, mutta sitten täytyisi, siinä on kuitenkin se, että kun kellon alat aukaisee, varsinkin jos alat purkaa sitä, niin se ei ole kuitenkaan mikään 10 minuutin hommaa, että sitten täytyisi sitten niin kuin ehkä hommata vähän työkaluja siihen ja kaikkea tämmöistä. Toistaiseksi on ainakin niin kuin jäänyt, että pelkkää rannekkeen vaihtoa. Nyt mä unohdin, mitä piti kysyä. Oh, no niin, nyt mä tiedän, mitä on. Ei kannata kääntää plareja ennen kuin kysyy. Tuossa tulikin jo, että seuraat aika paljon kaikkia kanavia, missä näet noita harvinaisia malleja, tiedät hintaluokkaa ja muuta, niin onko sulla heittää jotain katsojille, jotain yhtä vinkkiä, että mikä on sellainen kanava, foorumi, IG, YouTube-tili, mitä kandeissa seurata? No itse mä niin kun, tuolla Instagramin puolella aika paljon väijin noita tilejä, niin sieltä mä nyt voisin ehkä pari laittaa, että tämä ranskalainen seikoharrastaja ottaa erittäin kauniita kuvia ja kokoelma on ihan järjetön. Kaveri on Beokeutilla töissä ja tekee noita se on joku sisustuspäällikkö siellä. Sillä on kyllä niin mahtava kokoelma, että se voitaisiin laittaa tähän. Että se on Bernet 69 on se sen sivusto. Mä tarkistan sen kohta sitten. Se on nyt semmoinen ainakin, mikä kannattaa ottaa seurantaa. Ja sitten, jos joku innostui näistä Citizenin näistä ProMaster-sarjan suklareista, niin en muista sitäkään sivustoa nyt ulkoa, mutta kaivetaan se kohta tuosta esiin ja laitetaan tuohon teksti, niin jengi pääsee väijyy Instagramista sitä sitten. Oliko siellä niitä rumia kelloa vai? No siellä on niitä rumia ProMaster-suklareita sitten, niin kuin on värikkäitä ja on ihmemallia ja kaikkea. Et se on kyllä jännä maailma, niin kuin, että kuinka paljon niitä oikeasti on tehty ja kuinka vähän niitä on Suomeen eksynyt. Sillä kaverilla on kyllä jäätävä kokoelma. Et se on, niin kuin, se on ollut todella kiva seurata vaan niin kuin ihan siltä, silläkin mielellä, että onko noita kelloja tosiaan niin kuin noin montaa mallia. Mut tsekatkaa se. Ja sitten tietysti mun oma sivu, Flippikalleri. Niin. Ja jos joku kellonkin ostaa, niin sekään varmaan huono asia. No ei ole kyllä, tässä niin kuin muutama vintage-seiko olisi lähdössä. Okei. Mä heitän sulle 5 sanaa vastaan niihin spontaanisti. NOS, eli New Old Stock. Haluttu, erittäin haluttu. Japani. Tärkeä kelloma. Diveri. Number one. Rymy. Joka paikka höylä. Limited edition. Vielä haluttavampi. Hei, tässä kohtaa laitetaan boksit vaihtoon ja nostetaan toistemme bokseista yksi kello, mikä sieltä osui silmään. Haluatko sä, Mika, aloittaa? Joo, itse asiassa mä kelailin niitä sun kelloja siinä itse asiassa useammankin kerran, että mitä... Täällä tuli hännäheiluttaja tänne. Siellä oli monta hyvää vaihtoehtoa. Se Arnie oli semmoinen, että olisiko tossa se. Mutta sitten kuitenkin mä menin aika varmalla ja päädyin siihen sun Pokueen Seiko 6139. Mä nyt muistan, oliko sulla 6002 sitten se sun Pokues. Niin siihen mä päädyin sitten loppujen lopuksi, koska mulla on noita nyt ollut itsellä, mulla on niitä tällä hetkellä pari. Mä oon niitä 5 varmaan myynytkin jo. Mutta
Ja vielä mä aion hankkia niitä lisää. Siellä on muutama semmoinen pokua, mitä mä haluaisin. Ja noi omat on aika rymyttyjä, mitä mulla tällä hetkellä on. Että se on jotenkin, se on niin puhutteleva malli, että varsinkin Seikoihin erikoistunut Seiko-holisti, niin jokaisella Seiko-holistilla pitäisi olla poku. Että se on niin klassikko malli. Ja se on jotenkin, se kauneus on siinä, kun sitä tuijottelet vähän aikaa, että ensin vilasulla se tuntuu vähän hassulta se väriyhdistelmä siinä. Mutta sen jälkeen se vaan niin kuin, se kauneus löytyy siitä kellosta sitten. Joo, se on totta. Täytyy tuottaa sulle pettymys, että tässä on aika paljon aftermarket-osia. Se ei toisaalta mua ei haitannut. Tämä on sellainen kello, että kun tästä postaa jotain Instagramiin, niin ulkomailta ihan varmasti joka kerta joku niin sanoo sulle, tiedätkö, että tuossa on vaihdettu se ja tuossa on vaihdettu toi. On silleen, että ei mua voisi vähempään kiinnostaa, että mä tiedän sen. Että kun mä oon ostanut sen, niin mä oon tiennyt, että siinä on aftermarket-osia. Ja ei se mua silleen haittaa, koska ne on kuitenkin, niin kuin, se on tehty kuitenkin niin kuin sellaiseksi, kun se on niin kuin alun perin ollutkin. Eikä mulla sitä tosiaan ole myytykään, että se olisi niinku täysin orkkis. Ja toisaalta mä pidän siitä tollasenaan, koska se on nyt aika silleen mintissä kunnossa noitten vaihdettujen osien myötä. Se on vähän sellainen puristi juttu nimenomaan se osien vaihto. Että kyllä mä huomasin heti, että siinä oli niin kuin aftermarket-osia, mutta silti mä en tiedä. Toi poku ei ole vaan semmoinen malli, että aina kun semmoinen tulee myyntiin jossain, mä katson sen läpitte. Ja mä tiedän niitä, että mun tarvii löytää vielä nos. Nossia tuskin löytyy, mutta hyvä kuntoinen tai sitten hyvin kunnostettu pokue, niin tulee vielä jossain vaiheessa mun kokeilmaan, niin mieluummin. Ja mä mainittin jo yhden Holy Grailin tuossa, mutta mä mainittin tässä kohtaa vielä toisen. Nimittäin Seikon 6139. 6002 turkoosi. Käsittämättömän ruma väriyhdistelmä, mutta käsittämättömän hieno ja todella harvinainen. Sen kun löytäisi jostain. Joo, tuossa pokuessa on kyllä hyvä tuo historia, että tietysti jotain se lempinimi, että mistä koko pokue tulee, ja tästä niin kuin NASAn astronautista, niin se on kyllä kello, josta sitten riittää niin kuin juttua. On jo, ja sit on mahtavia mainoksia tehty silloin 70-luvulla. Ja se on vaan jotenkin semmoinen maskuliininen kello, missä mun mielestä se värikompo on tietyllä tapaa harmoniassa, vaikka ne ei kuitenkaan niin kuin ole. Tavallaan kun siinä on punaista ja sinistä ja kultaista ja hopeeta, niin Mä en tiedä, joku siinä kellossa vaan on niin kuin semmoinen, että se menee aika syvälle kello mieleen Seiko-holistilla. Että. Kyllä, se menee aika monella syvällä. Joo. Hei, mä poimin sieltä sun boksista, siellä oli vaikka siis mitä. Siellähän mä olisin voinut ottaa sieltä Vintage Seiko Pandan tai ihan minkä tahansa Kakumen tai mikä tahansa Seiko Speed Timer ja muuta, mutta sitten siellä oli yksi kello, mikä niinku oikeastaan jotenkin itselle nousi sieltä, ja oli sen takia, että siihen liittyy mulla pieni tarina. Se oli Citizenin V2 Custom Black, tämmöinen diveri, vintage diveri, ja siihen liittyy tosiaan sellainen story, että mä joskus kanssa törmäsin, itse kanssa on harrastanut sitä, että selailee vaan eBaytä, ja kattelee kelloa, ja se tuli siellä vastaan, ja se oli joku Jenkeissä, joku kundi sitä myi, ja se ei ollut toimiva, ja tietysti siinä vaiheessa, tästä on nyt joku 3-4 vuotta aikaa, niin oli ehkä vähän silleen, että no, mitähän sen huolto maksaa, ja sitten kyseli aika paljon sieltä tyypiltä siitä asioita, ja hän kyllä vastasi niihin kyllä aina, niin kuin, mutta sitten jossain vaiheessa se vaan ilmoitti, että no, se meni nyt. Ja sehän jäi harmittaan, koska on sitten sen jälkeen katsonut, että miten ne niin kuin käyntikuntoiset maksaa, niin ei ne ihan halpoja ole. Ja se oli ehkä niin kuin mahdollisuus, joka olisi pitänyt käyttää, koska ei se huolto nyt kuitenkaan niin paljon olisi maksanut. Ja sittenhän siinä kävi silleen, että yksi kanssa näitä kelloharrastamisen niin kuin mokia on se, että kun sä menetät jotain, niin sitten sä koetat niin kuin paikata sen saman tien jollain toisella ostolla, ja sitten mennään aina metsään. Kun tämä V2 Custom Black meni niin kuin ohitse,
niin sitten mä ostin jonkun toisen Citizen Blackin, koska mä halusin jonkun mustan kellon, ja se on ehkä niin kuin mun kellohistorian huonoin ostos, koska sitten se oli kuvattu jotenkin niin shadisti, että se näytti hyvältä, sitten kun se tuli niin kuin himaan, niin sitten näki, että se oli niin kuin laitettu pikaliimalla se, niin kuin se Citizen logo siihen kellotauluun, ja sitten siinä ei toimi päivyri, ja en mä tiedä, mitä siellä sisällä on ja muuta, mutta se oli myös niin kuin opetus siitä, että kun sä näet jonkun, se mahdollisuus menee ohi, niin sitten kannattaa laittaa vähän jäitä hattuun, eikä ensimmäisenä koittaa paikata sitä juttua jollain muulla jutulla. Mutta se on mun mielestä hieno kello, että jos sä oot joskus sitä flippaamassa, niin... mikä soitellaan ensimmäisenä? No se itse asiassa tämän kellon kohdalla kävi juuri noin, kun sä äsken sanoit, että eBay-selailua vaan, ja sitten sattui toi kello kohdalle, ja aloisit katteleen sitä kelloa. Se ei ollut edes huutokaupassa, oli nimenomaan myyntiversio. Itse asiassa kuvat taisi olla mun mielestä vähän huonommat, mitä toi kello sitten osoittautui, kun se tuli mulle. Nythän siihen, mä itse laitoin siihen rannekkeen, että se tuli jollain todella ihmeellisellä kumirannekkeella, mistä en tykännyt yhtään. Ja sitten laitoin siihen Citizenin tuommoisen teräksen värisen vintagerannekkeen. Ja itse asiassa mä oon nähnyt yhden kellon, missä on ton alkuperäinen ranneke, niin se vasta oli jäätävän näköinen laite. Että se oli metallia ja nahkaa. Et siinä oli todella hienot semmoiset vintage-metallit lähti siitä niin kuin lukeista, ja sitten se muuttui nahkaiseksi, ja oliko siinä sitten joku erikoissolki vielä sitten. Ja se oli kyllä tosi upea, mutta tuskin löytyy semmoista ihan äkkiä, mutta mulla on nyt tulossa siihen ihan tommonen musta jubilee, minkä mä ajattelin siihen sitten sovittaa, että katsoa mikä se tulee. Mutta joo, se oli nimenomaan semmoinen eBay-selailulöytö ja sain aika huokealla hinnalla sen omasta mielestäni, että jos mä nyt laittaisin sen myyntiin, niin en myys kyllä sillä hintaa. Mutta se on ollut kyllä tossa semmoinen, että sitä... En ole edes toistaiseksi ainakaan harkinnut flippausta. Ei se välttämättä graali ole, mutta siinä on jotain mystistä. Toi Blacki tekee sitten sen, että se toimii. Ja sitten se sininen lollipoppi, niin se on aika mielenkiintoinen. Kalenterihan siinä on erikoinen, että siinähän sunnuntai on ykkönen. Ja se on portugalin kielinen kalenteri siinä. Että vähän sillä lailla erikoisempi se kalenteri tosiaan siinä, että viikonpäivät, meillä alkaa viikonpäivä ykkönen maanantai, niin se oli sunnuntai siinä. Että. Totta, joo. Hei, Sampo, edellisen jakson vieras jätti sulle kysymyksen vastattavaksi, niin se tulee tässä. Mikä on tärkein tai mieleenpainuvin tilanne tai tapahtuma, jossa kellolla on ollut tavalla tai toisella merkittävä rooli? Hetki, jossa kello on ollut mukana. Kyllä, tuossa varmaan... rakkautta ja romantiikkaa liittyy tähän, että entiselle tyttöystävälle tai naisystävälle ostin Seikon SKX027 joululahjaksi, sitä sitten juhlittiin kuplivalla, niin se oli aika semmoinen niin kuin, ihan mielenpainuva hetki, ja sitten vielä sitä kilisteltiin tietysti champagnella siinä, ja mielenkiintoista siinä oli se, että niin kuin, ihminen, joka ei kelloista ollut kiinnostunut, niin ostin hänelle muutamia kelloja, niin tavallaan sieltä kuoriutukin niin ihminen, joka tykkäsi kelloista. Että mä sanoisin, että se on se Seikon SKX027 se kello. Tosin ei ole mulla enää tietenkään, mutta semmoinen mieleenpainuva hetki ja kello. Mitä sä haluaisit kysyä meidän seuraavan jakson vieraan? En mä tiedä, kuka se on, mutta jos sä saat jättää hänelle yhden kysymyksen, niin mitä sä kysyisit häneltä? Minkälaisen kellon hän haluaisi valmistaa itse, ja olisiko se jollekin merkille, että olisiko se valmis merkkikello, minkä hän itse valmistaa, tai
ei tarvitsisi itse valmistella, mutta suunnittelisi ja minkä näköinen se on. Vai olisiko se sitten jopa ihan oma merkki, minkä hän suunnittelisi? Hei, hyvä kysymys. Se kysytään ehdottomasti, kun päästään jaksoon numero 3, niin siellä vastataan tuohon. Kiitos Mika. Onko sinulla vielä jotain, mikä jäi mieltä kaihertaa? Haluatko vielä avautua enemmän sun kelloharrastuksesta näin anonyymisti? No kyllä tässä aika paljon ollaan kyllä käsitelty niin kuin kelloaiheita ja pysytään nyt positiivisessa hengessä, että ei aina pitää negailua heittää tähän loppuun. Mutta joo, voisin mä sen verran mainita, että nyt kun itse on tuossa Rymy- ja Vintage-kelloryhmässä ylläpitäjänä, niin käykää tsekkaa meidän tulevaisuuden puukrymy-kello. Mä itse innostuin hankkimaan niitä 2. Ne tulee joskus toivottavasti kesän lopulla. Ainakin tällä haavaa on aikataulut semmoiset. Ja käykää hankkimassa itsellenne, jos ette käy hankkimassa, niin käykää nyt ainakin väijymässä, että minkä näköinen kello se on. Että nythän sitten olemassa kuin ihan vaan kuvat. Niin onko se niin, että se on nyt niin kuin ennakkotilauksessa? Se on tällä hetkellä ennakkotilauksessa Puukin sivuilta. Ja, ainakin kun mä itse menin tilaan sitä, niin siinä oli joku pieni kikka vitonen, että sitten ei niin kuin tavallaan pystynyt edes ihan suoraan tilaan. Että siinä oli joku juttu, mikä siinä täytyy laittaa siihen, tai joku tietty linkki, minkä kautta sen sitten sai tilattua. Mutta sieltä on aika kiva kello tulossa. Sen kello erikoisuutena on se, että se tulee 2 kellotaululla ja 2 viisareilla, erilaisilla viisareilla. Jos toinen väri ei miellytä, niin sittenhän sitten saa toisen värisen. Että se tulee keltaisella kellotaululla ja sitten tulee punaisella. No niin, siinä on sulle kesä- ja joulukello molempi. Joo, ja tarkoituksella tehtiin sillain tätä kelloa suunnitellessa, että ei tällä kertaa mennä siitä, mistä aita on matalin, eli sinisellä tai mustalla taululla, koska niitä kelloja on maailma täynnä. Että nyt päätettiin tehdä välillä toisin. Katsotaan, mitä se menee. Mä ainakin odotan paljon siltä, että siltä kellolta. Ja sehän on siis sukelluskello, eikö se ole? Se on ikään kuin tämmöinen sukellusrymytyyppinen. Se on automaattikello. Mulla on vähän semmoinen fiilis, että mä teen toisesta ainakin niin kuin itselleni työkellon. Että niin kuin siihen tulee sitä elämän jälkeen sit matkan varrella ja katsotaan, että kuinka se sitten patinoituu ja kolhiintuu sitten noissa remppahommissa. Joo, mielenkiintoista. Täytyy laittaa tuohon linkki. Silloin oli oma Facebook-ryhmä. Sinne pääsee varmaan liittymään mukaan, jos kiinnostaa. Niin siellä varmaan tulee lisätietoja. Suhteellisen edullinen automaattikello ja kotimaista suunnittelua, niin oliko se nyt 270, mikä nyt ei mun mielestä automaattikellosta ihan mikään hirveä hinta ole. Ja spesiaalina se, että kelloon tulee käymään samat rannekkeet, mikä käy SKX 007. Eli tavallaan rannekevaihtoehtoja on sitten todella paljon niin kuin mahdollisuus itse mielensä mukaan. Tietysti lähinnä metallirannekkeethan siinä on se, että ne ei yleensä ole niin kuin universaaleja, mutta päätettiin se plugikoko tehdä semmoiseksi, että siihen käy sitten useampi metalliranneke. Eikö näin ole nyt, että he myös koko nämä kellot Suomessa jatkossa? He mun mielestä teki sellaisen ilmoituksen tuossa jossain vaiheessa, että he jatkossa kasaa kellot omalla pajallaan. Jossain, en mä muista. Ilomantsi, Joensuu, joku Suomi-paikka. Joensuussa, joo. Että suomalaista työtä lisää. Hyvä. Mutta kiitos Mika. Oli kiva jutella ja aurinkoista kevättä ja täytä taas lisää bokseja. Kyllä. Killoilla. Kyllä, tuossa pitäisi itse asiassa käydä hakemaan yksi seiko tuolta postilokerosta. Ja nyt on aika mielenkiintoinen kello tulossa sitten vielä tuolta ulkomailta, mitä on metsästänyt pitkään sopivalla hinnalla. Kovalla rahalla olisi saanut aikaisemminkin, mutta sieltä on harmaa ripli tulossa. No niin, se nähdään sitten, jos ei muuta, niin
Instan puolella, että mikä sieltä tuli. Joo, kyllä, siellä ainakin. Näin tehdään. All right, morjes. Morjes.